Moi, terve. Kuka sinä olet? Minä olen Pedro, entä sinä? Minä olen Ville. Miten se kirjoitetaan? Se kirjoitetaan V-I-L-L-E, Ville. Hauska tutustua, Ville. Mitä sinulle kuuluu tänään? Ihan hyvää, kiitos kysymästä. Entä sinulle? Ihan hyvää, mutta olen vähän väsynyt. Mistä maasta sinä olet kotoisin, Ville? Olen suomalainen. Olen kotoisin Suomesta. Entä sinä? Minä olen kotoisin Perusta. Minä olen perulainen. Osaatko puhua suomea? Joo, osaan puhua vähän suomea. Oli hauska jutella. Nähdään. Oli kiva jutella. Nähdään.